tässä 24 Petri Kitchen -ohjelma. Tänään valmistamme niinkin herkullista ruokaa kuin tonnikalapiirakkaa tai piirasta. Tonnikalapiiran voi tehdä myös ihan omista erillisistä raaka-aineista, kuten kuhasta, lohesta, oravista, mitä nyt sattuu kaupasta käteen jäämään. Aloitamme tekemään piirakkapohjaa. Tähän käytän tällä kertaa valmis piirakkapohjaa. Kannattaa laittaa foliota tähän sisäpuolelle esikuumennuksen esivalmistuksen aikana, niin noin reunat ei sitten pääse alahtamaan siitä mitenkään alas. Tosiaankaan haluan foliota käyttää. Tässä minulla Rainbow, vahva alumiinifolio. Niin, jos ei halua reunojen tukemisen käyttää foliota ensipaiston aikana, niin kannattaa pistellä reikiä sinne piirakan pohjan, niin tulee mucho bueno. Tämän voi heittää pois. Tonnikalasta valutetaan öljy kautta vedet pois. Mieluummin vedessä, mutta tällä kertaa halutaan vähän raikkaampi ja vahvempi ominaisuus piirakkaa, niin käytetään tonnikalaa öljyssä. Ja kun valutatte tonnikalaa, niin muista aina valuttaa se johonkin kippon, sillä se varsinkin öljy, niin se sitä nestettä öljyä voi käyttää sitten vaikkapa erilaisten tonnikalasalaattien kanssa, jos haluaa vähän tujumpaa salaattia. Sillä välin kun tuo pohja tuolla kohta sitten paistuu räpsäkaksi, niin valmistellaan itse täyte. Täytteeseen tällä kertaa niin pieni kala purjoa. Kuulutetaan nopeasti nämä sen verran, että siitä lähtee maku irtoa. Kun purjot on kuulutettu, niin pieni sellainen jippu, että mä vielä hieman pistän raakaa purjoa tonne joukkoon, että siitä tulee paremman makuun. Mun mielestä seuraavaksi pipaloidaan tomaatit. Tomaatista kannattaa tehdä sellaisia reilumanpuoleisia, niin niissäkin sitten maku ikään kuin yhdistyy tonnikalaan. Tämähän ei olisi mikään kunnon satsi, ellei laittaisi vähän dilliä joukkoon. Dilli joukkoon ja esivalmistellaan tuo täyteen. Tosiaan noin desin verran tilliä mukaan ja ripaus päällä. Maito hellalle ja kuumenemaan ja sulatetaan toi sulatinjuusto sitten tuohon maitoon, kun tuosta kuumenee. Sulatinjuusto voi olla myös sitä, mistä itse eniten tykkäät. Tällä kertaa käytän ihan perusolympikkeen sulatinjuustoa. 150 grammaa, 100 grammaa sulatinjuustoa sitten sulatetaan tuohon mukaan ja mausteet ja sen sellaiset, että siitä tehdään se täyte, mikä levitellään piirakan pohjalle. Noin. Unohtu tuossa sanoa vielä, että sit jos jää taikinasta ylimääräistä, niin tuohon päälle voi tehdä sellaisia hienoja viipaleita. Mä teen niin, että mä sekoitan tätä tilliin tähän. Sellaisia pieniä taikinan palasia siihen päälle ja koristellaan koko komeus. Tällä kertaa tehtiin vähän tuollainen juustokas.
tonnikala piirassa. Odotellaan parikymmentä minuuttia ja katsotaan mitä tulee. Nyt on tonnikala piirassa tehty ja antaa vetäyty tuossa vielä hetken ja sitten pistetään palaseksi ja suuhun. Sillä lailla.